oli ollut pikkasen rankempi työpäivä ja kun ei se meinannut päättyä ollenkaan ja sitten rouva sanoi, että nyt lähdetään sienimettään. Minä en tiedä, mitä se tarkoittaa, mutta lähdin kuitenkin. En tiedä, lähtikö tämä harrastus siitä, mutta kyllä se jonkinlainen aika ponteva alkupotku kuitenkin oli ja parhaimmillaan käyn 7 kertaa viikossa. Tässä on sitten kanttarelli, joka on tämä ehkä kuitenkin tämä kaikkein tärkein ja halutuin sieni Suomessa ja sitten tästä saa niin monen näköistä hyvää. Kanttarellikastike ja sitten kanttarellipekonipasta, kanttarellijauhelihapizza. Jotkut tekevät niin, että pilkkovat tämä ja heittävät pannulle ja vähän sipulia ja pistävät paahtoleivän päälle ja on kuulemma herkullista. Ja sitten vähän tuorempi sieni, niin kuin historian mukaan on tämä. Tämä on Suppilon vahvero, 3 tähden ruokasieni, niin kuin tuo kanttarellikin, ja kasvaa aika pitkälle samanlaisissa maastoissa. Ja tämä on sitten sellainen sieni, kun tämän sato on hyvä, niin näitä kerää sitten hillittömän määrän. Ja tosiaan tästä voi tehdä soppaa, soosia ja tätä voi käyttää kuin kanttarellia. Meikäläisen sienikokemus, vaikka tätä sienestystä on takana jo 35 vuotta, niin oikeastaan 3 sientä, mitä minä kerään. Korvasieni, joka on keväällä. Ja sitten tulee kanttarelli ja suppilovahvero. Ja joskus olen satunnaisesti ottanut myöskin noita mustia torvesieniä, kun olen sattunut paikalle. Niin, jos sitten aikoo sienimetsälle ihan ensimmäistä kertaa, niin kannattaa kyllä kysyä jonkinlaisia vinkkejä sellaista ihmistä, jotka ovat jo sienessä käyneet ja ottaa vaan sitten sellaisia sieniä, sitten varmasti tietää, mitä ne ovat. Tämä on erinomainen alku, kanttarelli ja suppilovahvero. Tämä on siinä mielessä vähän paha harrastus, että tähän jää koukkuun. Ja ensi vuonna sitten lupaan, että kerään jo muutaman ihan oikean ja semmoisen tatin, mitä voi syödä.